Mä oon tuulakaivossa ja geotekninen suunnittelija Sitovisessa. Eli geosuunnittelu on pohjarakenteiden suunnittelua, muun muassa teiden ja putkijohtojen perustamista ja kaivantojen suunnittelua. Geoteknistä suunnittelua tehdään muun muassa jalkapallokentille. Jos on kenttä paksulla savikolla, niin sinne pitää tehdä pohjavahvistuksia, vaikka stabilointia, että se kenttä on tasainen eikä tule kuoppia kenttään. Toinen esimerkki on asuinalueet, jossa on katuja ja rakennuksia ja niiden pitää pysyä hyväkuntoisina, niin kaduille tehdään pohjavahvistuksia ja taloja voidaan muun muassa perustaa paaluille. Hyvä geotekninen suunnittelu näkyy toimivina rakenteina, toimivana katuna ja siltoina ja putkilinjoina, että ne ei mene esimerkiksi katkee keskeltä, jos puolet linjasta painuu. Kaduilla on mukava ajaa ja siltojen penkereet pysyy pystyssä eikä tule sortumia. Geosuunnittelussa käytetään koko ajan entistä enemmän tietotekniikkaa, mallintamista, sillä nopeutetaan ja tehostetaan suunnittelutyötä ja pystytään havainnollistamaan muun muassa maalajirajoja ja rakenteita maan alla. Geosuunnittelijat pääsee tekemään töitä paljon erilaisten ihmisten kanssa ja erilaisissa projekteissa, eikä ole mitenkään sellaista yksin istumista tämä homma.